sitä automaattisesti itse oppinut käyttäytymään sillä tavalla, että tajuaa, että kaikki tuntee, kun menee sisään. Tulee vähän semmoinen ylimääräinen keikanmaku aina siinä. Pienenä poikana minä jo viihyttelin ilmakitaran ja imitaatioiden avulla lähinnä vanhempiani, mutta jälkeenpäin sitten koko Suomea. Se perhe oli sellainen, meitä oli iso liuta pentuja siinä pienessä talossa. Siellä oli kuitenkin hyvä leikkiä siellä, kun oli metsää ja oli maita ja mantuja ja siellä oli tämmöistä kylähommaa ja kylän poikia ja tyttöjen kanssa leikittiin. Oli paljon naapureita ja samaikäisiä pentuja. Tämmöinen työläiskaupungin osa se varmasti oli. Isä oli Veitsiluoto Oyn hommissa koko ikänsä. Olikohan se yli 40 vuotta samassa hommassa suurin piirtein. Hänestä tuli työjohtaja jossain vaiheessa siellä. Äiti ei saada eläkkeelle silloin 70-luvun puolen välin katturoissa tai ehkä vähän ennenkin. Olihan sitä varmaan sitä hommaa siinä kotonakin kyllä. 7 lapsessa aikamoinen paimentaminen ja ruokkiminen. Isältä mä oon perinnyt tämmöistä kynäilyhommaa. Isä oli pöytälaatikkorunoilijana. Aika hemmetin hyvä. Ei varsinaisia runoja, ehkä niinkään kronikoita ja sellaisia hän kirjoitteli. Äitiltä taas sitten musikaalisuus. Hyvä miksaus sillä tavalla. Että äiti on hyvä rytmitajuinen ja semmoinen niin kuin musikaalinen. Kertoi jopa soittaneensa rumpuja joskus. Pienenä mä jo sit imitoin niitä naapurin ihmisiä ja sitten omia sukulaisia myöskin. Se on paljon semmoisia persoonallisia ihmisiä löytyy sieltä. Niin. Nämä oli sitten semmoinen vilkas, vaan mä tein aina perässä kaikkia hurutuksia. Kun vanhemmat kertoi aina jotakin juttua, niin mä sitten pyöräytin sen saman näytelmäksi tai niin kuin silleen. Ja sitten mä imitoin niitä ja se oli tietysti kaikkien mielestä hirmu hauskaa. Jope oli semmonen, että se kaikkia luonnon ääniä käsittämättömästi matki ja hoksas kaikkia väänteli noita sanoja ja käänteli ja sitten ehkä jossain yhteisössä kun joku epäili, niin kyllä me väitin, että jos se tuosta saplimia tuosta pojasta Suomeen, niin ei kenestäkään. Että jälkeenpäin on sitä laskeneetkin siskot, että kyllä he tuosta 100 ihmistä pystyy matkiin jo hirveän kauan sitten. Kemi se siinä sitten lähestyy. Kyllähän tämä aina vähän sydäntä sykähyttää, kun tänne tulee vanhaan syntymäkaupunkiin. Onhan tässä tietenkin, täällä on niin paljon koettu kaikenlaista, että eihän tämä koskaan sillä unohdu tietenkään. Koulu sitten mun kohdalla vähän särähti. Ensimmäinen tokaluokka meni ihan jees ja oli ihan silleen kiva olla koulussa, mutta sitten henkistä piinaamistahan se tuli haukkumista ja kiusaamista. Semmoista ovellaa, mitä opettajat ei pystynyt näkemään. Joskus vähän fyysisempääkin saattoi olla. Pari kertaa tuli vähän turpiin. Ei kauhean pahasti se fysiikkapuoli ollut koskaan, mutta enempi se henkinen justi. Ja kun mä olin, edelleenkin mä oon hirmuisen herkkä ihminen, niin semmoinen herkkä ihminen kiusaantuu paljon helpommin kuin taas joku toisenlainen ihminen, jota ehkä kiusataan, mutta se ei niin kiusaa. No niin. Täällähän näyttää niin kuin olisi paikat pantu vähän uusiksi. Kyllä on minunkin ajalta muuttunut No sinun ajalta varsinkin, mutta tämä se luokka oli ja ihan samanlainen tässä oli liitutaulu, mutta... Oletko ollut tässä 3 ja 4? Joo. Siitä on ollut puhetta jo itsekin sitä, että ilmenikö se koulukiusaus on niin alhaalla? Oli sitä jo. Oli se, kato tässä luokassa, oli se, kun me lähdettiin tuonne alakertaan aina punnittamaan ja punnittiin ja mitattiin. Mä muistan, kun täällä sitten komitea kertoi tässä luokassa, oli kato ilkeitä tyttöjä ja kaikki ne rupesi keksiä semmoisen biisin, että 72 kiloa. Semmoisen biisin sävelsivät siinä. Joo. Sitten sitä mentiin juhlimaan tuonne pihalle sitä, kun mä painoin 72 kiloa, kun muut painoi jotain, ehkä 50. 22. Niin. Nälkäisestä perheestä. Kyllä, niin se oli ihan hirveitä sitten ne välitunnit tuolla, kun ne lällättivät ja huusivat. Ja sitä se sitten oli, sitä sai kuulla sitten.
melko nielemisen mestari olit kyllä minun mielestä, koska se jäi kotona, vaikka mulla on hyvä muistio, niin ei sitä paljon spekuloitu. Varmaan äitille tietenkin, ja me äitille olet sitä puhunut, mutta muuten kyllä, mä oon sitä mieltä, että sä osasit aika hyvin se salata. Mutta se oli kyllä totta, kotona oli turvassa ja sitten eihän siellä mitään, omat hyvät kaverit siellä naapurissa. Joo, pojat oli siinä onneksi. Niin just, tämän käänsit voitoksi minun mielestä. No niin, kyllä. Tätä mä oon painottanutkin, että kyllä sä mestari olit jo silloin. Kivapa oli nähdä kyllä tämä. Tietenkin se on hyvä, että tälle on kunnostettu uusia lapsia varten. No on ja vessat on tässä on hyvä. Toivottavasti nyt on kiltimpiä lapsia. Niin joo. Kuin mitä sillä. Joo se. Tietenkin kun tarpeeksi kauan kiusataan, niin epätoivo iskee sitten ja tuli mieleen kaikennäköisiä hurjia juttuja, mutta ei voi olla niin kuin mahdollista, että yhtä ihmistä aina vaan kiusataan alusta loppuun asti. Ei se ole mahdollista. Että joku ratkaisu siihen sitten aina löytyy. Ja mä oon aina uskonut siihen, että se on niin tämmöinen parempi ratkaisu, tämmöinen kauniimpi loppuasia, että se ei tarvitse olla mikään haulikkoloppu, vaan se voi olla tämmöinenkin näin, että mä meidän näytän, että mä osaan jotain semmoista, mitä te ette osaa, perkele. Ja niinhän mä oon näyttänyt. Mutta tämä seuraava laulupätkä on englanninkielinen. Tämähän esitti aikanaan tämä Louis Armstrong. Lausuinko oikein? Laulun nimi oli What you Fun For. Maailman hienoin kappale, mutta menivät telkkarissa laittamaan sen automainokseen, niin silloin kävi vähän kömpelösti mun mielestä sille laululle. Se kuulosti tällaiselta. I see trees are green, red roses too. I see them blow for me and you. And I think to myself, osta Opeli. Aika paha idea. Olikohan se vähän kulttuurista opittua se, että keikalla pitää aina vähän juoda kaljaa tai kossua tai vernebrankkaa, jotta oli niinku oikeasti mukaan oikea keikkamies. Mutta kyllä sitten totta kai panen kättä omaan poveeni siinä kohtaa, että kyllä mä aika viinaan menevä kaveri olin nuorempana. Ja et kyllä se oli se semmoinen stimulantti. Se voi taas niinku olla sitten sen koulukiusaustaustan jälkeisiä huonoja vaikutuksia. Se, että kun pääsi tavallaan sitten viinan kanssa niinku vähän eroon kaikesta muusta maailmasta, niin sieltä löytyikin yhtäkkiä sellainen turvallinen alue, että kun ollaan täällä kännissä, niin ei niinku huolet ei paina. Mutta siinä on myöskin se vaara, että kun oli niin helvetin hauska. Vedettiin kaveritten kanssa kaljaa ja hihiteltiin, keksittiin aivan kauheita juttuja. Kerta kaikkiaan hauskoja, aivan ratkiriemukkaita pelleilyjä. Niin onhan se koukku siinäkin puolessa. Mattinkään, anna mennä. Sanotaanko näin, että toi eka hyppä oli ihan kiva, mutta toi syrjähyppä oli vielä kivempi. Se ensimmäinen keikka tosiaan oli sitä, kun meillä oli tuommoinen Kemissä, niin tikkakerho oli mukana siinä. Ja siellä sitten tuli tietenkin pikkujoulu, niin minä aloin siinä niille vetäjille, kerhovetäjille, että meillä olisi esiintyjäkin, että ne pitää sen koomin palakkiota, mutta kun hattu kiertää. Jukka se sitten pakotti mut sen keikalle. Se oli hyvä veto, koska siitä se ura sitten oikeasti alkoi. Se oli ensimmäinen kunnon keikka. Ja silloin mä tajusin heti, että tämä on kyllä mun homma, että jos vaan, jos vaan saan jatkaa tätä ja jos töitä rupeaa löytymään. Ja kyllä isä sitä arvosteli aika jyrkästikin välillä, että pitäisi mennä oikeisiin töihin eikä tommosiin humpuukin-hommiin. Mä oon isä ainakin kerran, jos kahdestikin sanonut, että kyllä se pitää sun hyväksyä, että se ottaa se talon putille lähtee, kun Helsinkiin päin menemään, ja niin siinä sitten kävi. Tietenkin mielessään pani Antti, että kun oli totuttu meidän suvussa, että sitä sinne Savuja kohti lähdetään vaan töihin, ettei muuta olekaan. Niin. Lapin jontti vetää outoa turpaan. Lapin hulluus on vertaamaton. Kylmää kestää ympäri vuoten. Lapin jontti on voittamaton. Niin Jope, aina kun mä ajan sitä Heinolan ohi ja pyydän sen ohitusluvan puhelimella sulta, että saa mennä rajan yli, niin kyllä sä tiedät, että onhan siinä jotain muutakin. Että ei se ole pelkästään sitä, että kunhan saa vaan jotain vitsiä tässä aikaa, vaan kyllä se on kiva kuulla sun ääni joka kerta. Toivot sen kuulee loppuelämän.
kun kerran matkallain mä Lapin maahan eksyin. No, enpä voinutkaan aavistaa. Kato Jope. Kato. Siinähän on mies. No niin. Taiteilija isolla veellä. Joo, uutta matoa koukkuun. No niin. Tiedätkö mistä tää? No mistä? Huumekauppias sanoi slipparikeikoilla aikoina, että uutta matoa koukkuun. No niin. Eka kerran jutskattiin niin, että Kuosmanen toiminut suoraan slipparitten levytystudioon Helsinkiin. Turakaisten Paratiisin levyn tekoon vuonna 80 jotakin. Niin se oli eli työn merkeissä suoraan. Suoraan työn merkeissä ja mä muistan kun sä tulit sanomaan, että please laula yksi biisi meidän levynä. Mä muistan, kun mä olin nuori nouseva tähti ja mä olin muutenkin ihan innoissaan slippareista, niin se oli, niin tuntui ihan käsittämättömältä. Ja siitä sitten kun se levytyssessio oli ohi, niin sitten mä muistan, että jossain vaiheessa soittelit sitten, että tehdäänkö radioon parit imitaatiot teidän Pullakoski-ohjelmaan. Ja siitä se jotenkin alkoi siellä 90-luvun taitteen paikkeilla. Joo, mehän kerättiin siihen Pullakoski radio-ohjelmaan hirveästi erilaisia avustajia. Se oli se vähän ohjelman ideakin, näitä näyttelijöitä oli paljon siinä. Kun te olitte lukenut lehdestä tämmöisen uutisen, että lentokone oli laskeutunut Helsinki-Vantaan kentälle ja se oli meinannut ajaa jonkun transittiauto, joka oli siellä ollut siellä kentällä. Niin Kiitoradalla oli auto. Kiitoradalla auto. Ja Mauno Koivisto oli koneessa kyydissä. Palaamassa Kanarialta lomalla. Vaimonsa Tellervon kanssa. Ja me kehitettiin siitä aika nopea juttu sitten sille. Mulla välähti päässä se sillä, että kun mä Mauno Koiviston hahmona soitin teidän lähetykseen. Niin me kysyttiin, miltä tuntui silloin. Niin, miltä tuntui olla kyydissä, kun kone joutui pomppaamaan uudestaan taivaalle. Niin mä sanoin, että niin, kaikkihan meni muuten mukavasti, mutta kun minä komulaisille sanoin, että auto pitää olla kentällä, kun mä tuun. Se on niinku ihan mieletön niinku sattuma ja semmoinen nopea improvisaation paikka. Jos muistat tänne, että silloinhan tapahtui se, että ihmiset ei mennyt kouluun eikä työpaikoille, kun silloin ei saanut mitään, niin kun on taltioitu, ne kuunteli sitä ohjelmaa ja sieltä tuli jotkut opettajien ammattiliitot, mitkä liian sieltä otti yhteyttä, että eri lähetysaikaa, että kun ihmiset lintsaa koulusta, täällä on radiot mukana. Mähän oli siihen asti sen ensimmäiset 7-8 vuotta niin ollut vaan niin tuonne Lapin omaa poika. Ja siitä mä oon niin äärimmäisen kiitollinen, että Pullakoskithan nosti mut heti tavallaan niin siellä stadissa niin sellaiseen arvoon, joka oli hirveän tärkeä mun uran kannalta, että haista itse. No kuule, haista itse vaan, koska sekin auttoi myös samalla lailla meitä, että me oltiin lahtelaisjuntteja kanssa, ketkä tulivat Helsinkiin laittamaan hyrskymyrskyä päällä ja kyllä se niinkö olit siinä korvaamaton apu, että ei muuta kuin haist itse vaan. Noniin, soro noit. Voi rähmä. Halo, Washington Park, Kaltsu. Jaha, kuule, täällä on yksi kaveri. Aikoinaan. No Mauni just. Pikkusen mukava kuulla miehen ääntä pitkästä aikaa. Misähän sä oot puoli vuotta ollut, kun miehestä, onko Taari ollut sulki vai? No se ei se nyt sulki ollut, mutta... Silloin kun Jopen kanssa tutustuttiin, niin mä olin vielä Kemissä Veitsiluosan paperitehtaalla töissä ja vakituinen paikka ja kaikki. Ja sitten kun Jopeen tutustui, niin alettiin näitä radiohommia ja muita tekee aika paljon, sitten siihen pikkuhiljaa tuli keikkaa sun muuta. Niin... Täällä on Arne Tanninen, Washington Bar tällä kertaa. Me tehtiin ensin Elvis-osastoa, en muista enää montako vuotta, ja sen jälkeen tehtiin sitten Washington Baria. Elvis-osastossa oli Jari Vesa vielä mukana. 3 sitten 2 tehtiin Washington Baria aika monta vuotta, en muista tarkkaan vuosimäärää. Washington Barin kantahenkilökunta orkesteri esittää ensimmäisen kappaleensa sillä aikaa. Jaa, nyt vois lähteä ankkuriin vaikka kahville, kaljalle. Katsomaan, kun Reposen Tommi vieläkö se istuu. 13 vuotta sitten mä jätin sen sinne istumaan, jos se vielä istuu. Käydään katsomassa. Tommi, hei, mulla on yksi hyvä niksi sulle. Appiukon kaljusta takaraivosta saa helposti ilmakiväritaulu. Niin, mitä
Ei katsole. Susta dokumentti. Niin. Se saunahomma, mä en muuten hirveästi sitä muista. Mä kerron, se meni sillä tavalla, että me istuttiin Huovin Pena ja tää yksi radio, Ansa Heikki. Muistaakseni Heikki oli sen mukana. Me oltiin varattu se huvikseen vaan niin lauantai-päivänä se sauna. Käydään saunassa ennen kuin ruvetaan niin humpalle lähteä. Joo, semmonen hämärä mielikuva. Semmonen hämärä mielikuva. Ja istuttiin siellä jo löylyä heittämisen Penan kanssa, ihan semmoista niinku, ihan normaalia, ei kukaan luvele missään humalassa. Niin yhtäkkiä teikäläinen pelättää vaatteen päälle. Terve Jope, onks kuullut sitä juttua, kun ja heitit löylyä siinä, että mikä ekaltti tämä mies. Tää aivan pimeitä, mistä tuo karannus? Niin joo, ja sitten vissiin lähti, mä olin vissiin jotakin eestiä puhunut sitä. Joo, sä puhut eestin kieltä siellä, oma polttosta eestiä ja... Niin kuin siinä kunnossa aina. Niin kuin siinä kunnossa aina. Ja sitten mä muistan, siihen jäi vaan sille mieleen, että me sitten kaapattiin sut meidän tuonne kantapöytään Penan kanssa ja läträttiin sulta taju pois viinan kanssa muistaakseni. Mutta Penttihän elää vielä. Penttihän elää silti vielä. Mutta sitten se sitten otettiin sut Elviksiin matkaasta Jarin kanssa. Pyydettiin heti. Mä sanoin Jarille, että nyt on niin hullu mies, että tuo pitää saada kyllä. Joo, niin tuo oli. pitää saada matkaa ja siitä sillä. Niin oli. Joo, kyllähän tässä aika monet piristävät aamukahvit veettiin ja sitten otettiin vasta kynä ja paperi, kun sen verran heitti vapina kädessä, että saatiin kynä ja paperi käteen ja ruvettiin kirjoittaa vähän ideoita. Eihän me kässäreitä koskaan tehty niin. Vuositopaa radio-ohjelmia, mutta ideoita. Meillepä niin aika rankka homma tehtiin, että monta vuotta sitä ja sitten ei musaa eikä mitään ja tehtiin kaupallisiin radioihin pelkkää läppää keskimäärin 25-26 minuuttia. Se mikä sen teki helpoksi oli se meidän keksimä formaatti. Tavallaan se, että he pallotellaan aina. Niin kuin mä Valtosen Madolle sanoin tuossa yksi päivä, kun tätä samaa ohjelmaa kuvattiin, että senkin kanssa on aina kiva sillä tavalla, kun heittää pallon, niin sen karvasempana se lentää takaisin. Niin, ja sitten oli niin sisällä toisia aivoissa. Oli. Se samanlainen huumori, että pystyi pallottelemaan. Se nimenomaan. Ei sitä kaikkien kanssa pysty tekemään. Ei pysty. Se oli hirveän piristävää löytää teikäläinen niin sen takia, just tämä aaltopituinen. Joka on siis ollut kuitenkin, niin kuin tässä nyt on tehnyt kuitenkin kaikenlaisten tyyppien kanssa töitä, mutta edelleen, vaikka harvoin enää soitella, mutta se sama ihmeen joku, että mistähän semmoinen sitten liet tulle? Kuka sen on tehnyt? Ettei vaan Ringo olisi käynyt meidän rajakin räjäyttää. Velipoka perse. No saata. Mutta kyllä se mun elämä suunnan muuttanut täysinkö? Niin. Se saunareissu. Niin. Tuskin mä tässä seisosin. Niin, se on. Että niin se muutti työelämän kaikki. Niin. Kiitos siitä. Iloveo. Ja sen saa, huumoriemman saa. And the winner is, niin kuin Amerikassa sanotaan, Jope Ruonansuu. Tervetuloa. Terve. Noin, ole hyvä. Jope, sä oot tehnyt niin hienoa työtä ja se on se sun voima, että sä olet herkkä. Sä oot laittanut sydämessä peliin ja suomalaiset kansa vaistoo sen. Se on semmoinen, mitä ei millään rahalla saa ostaa. Ja olet tehnyt hienon pitkän uran, mutta voin sanoa, että peli on vasta alkamassa. Siipiesi suojaan saanko painaa pään, jos on enkeleitä toisillemme. Halo. Mitä? Kato. Sehän on mestari itse. Veljeni. Kyllä, perkele. Hienoa nähdä pitkästä aikaa. Hieno nähdä. Mitäs sulla kuuluu, Jope? Ei mitään, tässä on vähän lomia pitänyt. Ei mitään. Ei. Vastauskuulut ei mitään, ihan hyvä. Lomia on vähän pitänyt, kun mä tein lokakuussa niin hirveästi keikkoja, että rupesi niinku korvissa savu nousemaan. Piti vähän huilia. No, on tullut kirjaa, tullut sarjaa, TV-sarjaa, voittanut pystyä suosituimpana TV-ohjelmana ja kaikkea. Kaiken näköistä. Kultaa ja kunnia. Jumalauta, kun mikään ei riitä. Mikään ei riitä, se vähän onkin. Joo, mutta silloin kun me nähtiin huumorifestivaalilla, kun mä ensimmäisen kerran sut näin livenä, mä sanoin, että hyvä ei voi estää, me lähdetään tekemään pitkä ja hyvä retki. Sä oot luonut semmoisen, niin kuin, itsestäsi on niin kuin vaikka oot nuori kundi, niin legendainen. Se on semmoista Jope-huumoria ja Jopen
herkkyyttä. Ja kun ihmiset ei ollut vielä valmiita, kun olit vähän, mulla silloin vähän niin kuin vihainen alkuukin, että miksei mä nyt saa näitä herkkiä lauluja niin kuin esittää, niin mä sanoin, että laitetaan yksi levylle ja pikkuhiljaa. Niin, mulla oli vaan niitä niin kauhean into silloin tehdä vastapaino, koska mä tein sitä huumoria niin paljon. Mä tein päivittäin keikkoja ja kaikki, mä olin jo niin täynnä sitä saatana huumoria. Vaikka se onkin mun leipällä. Mutta se, mikä 2 vuotta sitten tehtiin, se kokonaisuus, se oli mulle sitten tavallaan niin kuin sen homman täyttymys, että mä sain tehdä sen sitten. Kyllä. Koska se otti mun sisällä paljon kiihkeämistä aikaa kuin sun vaikka jonkun muun. Joo, kyllähän tämä 20 vuotta on ollut korkeakoulu tietenkin. Ainakin mulle mä koen, että mulla on ollut kovasti niin itteni kanssa töitä siinä, että mä oon oppinut tulemaan vastaan, ymmärtämään sitä kaupallista, että minkä takia se tehdään. Ja nähdään, miten ammattilainen tekee sen, että kyllä jatketaan näille kuvioille ja seuraavat 20 vuotta sitten tullaan taas kameran kanssa käymään. No, menestyksen hinnaksi voidaan tietenkin sanoa se, että terveys on mennyt. Onneksi on välillä vähän palaillutkin. Ja sitten se tietenkin, että on paljon joutunut olemaan poissa kotoa, on aiheuttanut kaiken näköistä. Tietenkin siinä sitten alkoi hyvin äkkiä näkyä nämä viinan todelliset huonot puolet niin kuin sitten fyysisesti. Että mullahan paukahteli sitten haimat ja vehkeet. Mutta hyvä, että paukahti. Se vähän pysäytteli. Mä luulin, että mä kuolen siihen ja huusin vaan siellä sängyssä. Mä en voinut mitään muuta kuin huutaa, kunnes ne toi mulle sitten piikittivät jonkun annoksen siinä, niin sitten vähän rauhoittu siinä. Ja saman tien mun ystävä, nykyinen manageri Tapsa, tuli ovesta sisään ja ihmeellisesti sanoi vielä silleen, että älä nyt vielä kuole, että saarella on vaan yksi isä. Ja se oli kyllä hyvin sanottu ja rupesin siinä funtsimaan, että kuinka tässä ollaan oikeasti niin kuin jatkoajalla nyt. Se oli vaan semmoinen lepoloma. Kaikki pysäytettiin kerta kaikki. Ihan kaikki. Koko koneisto kävi ihan niin kuin huollossa. Piti niin kuin vähän aikaa jutella psykiatrien kanssa, että uskalsi tavallaan löysätä. Oli semmoinen olo, että sitä riippuu jossain tangossa, että kohta mä putoan. Ja sitten tuli vaan semmoinen olo, että no löysää ennen kuin putuat. Joo, ei vaan. Ne sanoo, nämä lääkärit, nämä, jotka on minua parempia lääkäreitä, että silloin kun ihmisillä on mielenterveysongelmia, niin se tuppaa puhumaan kuiskaamalla. Minä en ole ainakaan. Jos elää hirveästi tuommoisissa niin sanottu pakotteissa, semmoisessa maailmassa, missä pakotetaan ja itse pinnistelee koko ajan yrittää olla sen muotin mukainen, mikä on annettu, niin johan se on selvä, että se pääriepu välillä niin kuin väsyy, tulee ja saattaa tulla skitsofreniaa, saattaa tulla maanisdepressiivisyyttä. Ei tämä rooli hirveästi vaihu tässä, vaikka otettiinkin lääkärin vehkeet pois. Voin ihan rehellisesti kertoa, että meillä esiintyvillä taiteilijalla, meillä on monta kertaa mielenterveyskoetuksella, kun pyöritään keikkoja ihmisten keskuudessa ja ihan väsymykseen asti, niin kyllä helposti tulee näitä mielialan vaihteluita, maanisdepressiivisyyttä ja kaikkea sellaista hullua. Semmoista se on. Mulla on hirveä produktiivinen maanisuus. Mä kirjoitan kauheasti, mulla höyry nousee korvista, kun mä yökauet naputtelen konetta ja mä sävellän ja kirjoitan. Mä piirtelen ihan omituisia keksintöjä. Tämmöisen kylähullun sielun mä oon saanut sen manian kautta. Taas sitten se depressiivinen puoli on sitten se, että sitten tahtoo olla, että sitten ei kehtaa niin oikein liikkua ihmisten ilmassa. Tulee niin masentunut ja semmoinen. Mutta pienellä lääkityksellä se on hoidettavissa. Ja se on ihan... Jotkuhan puhuttelee sitä taiteilijoiden taudiksi. Ja nyt on sen kummempaa ole edes. Yksi kemiläinen kirurgi sanoo mulle, että Jope, kyllä tuo näyttää pahalta tuo sinun juopottelu, että kyllä sinä saisit ainakin puolet vähentää. Kossupullokin meni yhdellä ryypyllä, mä olin niin kova. Nyt se menee sitten tosiaan puolikkaalla ryypyllä. Se on tämmöisen, mitä aina... Jopella varmaan oli vaikeaa alussa itse sitten, kun ei enää voinut sillä lailla ilakoja tien päällä ja ottaa sitä viinaa ja muuta. Että varmaan hänellä itsellä oli kova työ siinä sitten oppia tekemään niitä töitä enempi selvinpäinkin. Mutta ei se huumori ole sieltä mihinkään kadonnut. Samanlainen huumorin taju sillä on kuin ennenkin, jos ei vaan mene parempaan suuntaan vielä, kun pääkin on selvimpi. Vaikka sinut syliini painaisin, voin olla kaukana jossakin. Perheellisillä ihmisillä se on kauhea yhdistelmä se
keikkailija-isä. Kuitenkin itse haluaa olla kuitenkin mahdollisimman hyvä isä ja mahdollisimman paljon mukana siinä lapsen kasvatuksessa ja elämässä. Ja sitten kun joutuu kuitenkin sen leivän perässä juoksemaan hirveästi tuolla maailmalla ja sitäkin pitäisi kuitenkin nauttia yhtä aikaa, niin siitä tulee hirveän välillä semmoinen niin kuin tavallaan morkkis, vaikka ei mitään pahaa tee. Jos oomme enkeleitä toisillemme, emme muuta enää kaipaisikaan. Jumalaan totta kai uskon. Mä oon uskova ihminen. Ja tää enkelismihän on semmoista niin kuin mun mielestä, mitä mä ymmärrän niin kuin ystävillä ja johdatuksella. Enkelisena on semmoinen hyvä symboli siihen, koska se pitää paikkansa. Että aina silloin, kun ihmisillä menee oikein huonosti, niin silloin ne tietyt ihmiset johdattuu sen ympärille ja sitten kertyy sitä voimaa. Se on ihan totta. Näin mulle on käynyt aina näin. Mutta tottahan se on, että aina mulla on kuitenkin tässä töitä ollut. Ja tuntuu olevan, että kyllä tämä niinku tuntuu sillä tavalla tosiaan kutsumusammatilta. Kerran Jumala on luonut minusta pelle, niin kai se sitten työllistääkin. Unelmoin tämmöisestä tasapainoisesta vanhuudesta. Jos mä saisin joskus olla edes vanhana semmoinen rauhallinen papparani, joka ei enää lähtisi minnekään pitkälle matkalle. Köpöttelisin jossain kotinurkissa ja heittelisin virveliä ja joskus joisin vähän punaviiniä ja istuisin keikkotuolissa. Eikä olisi sitä enää sitä levottoman miehen, niin sanottu hevosmiehen viettiä niin kauheasti. Ehkä se vanhemmuutta sitä kariseekin, mutta... Niin, ja toinen tietenkin mä haluaisin sitten näillä eläkepäivinä sitten mä haluaisin jalostaa näitä mun hulluja keksintöjä, mitä kaikkia mulla nyt on. Ja mulla on oma formula-autokin, mä oon teettänyt semmoisen biisin alun perin itse kynällä, semmoisen 2-paikkaisen formula-auto. Kun mä sitä suunnittelin sitä biisiä, mä sitten juttelin Kimi Räikkösen kanssa, niin Kimi sanoi, että no ethän sä mahu sinne. Mä ajattelin, no perkele, kai mä nyt piirrän sen verran isot, mä mahun sinne. Haluan sanoa sulle sen, että kun kuitenkin tykkäät jostakin asiasta, olkoon se sitten mitä hyvänsä, musiikkia tai urheilua tai muuta. Usko siihen, älä anna muiden siihen vaikuttaa. Sun ei ole pakko mahtua ihmisten luomiin muotteihin. Ole oma itsesi. Nyt on aika suunnata virtaukseen ja katsella kuluneen viikon uuden päivän jaksot samassa paketissa. Huomenna kello 20 saadaan sitten taas tätä lisää. Prisma Studio palaa ruutuun tammikuun 13. päivä. Ensilähetys Tiedetorstaissa, uusinta tiistaina, Teemalla. Hyvät sijoitusseuran jäsenet, te olette nyt sijoittaneet satoja tuhansia tähän yhteiseen yritykseemme. Minä onnittelen rohkeudesta unelmoida isosti. Ilman tuollaista ennakkoluulottomuutta Columbus ei olisi koskaan saanut vietyä syvillistä Hondurasiin. Janne on ihana. Se on erikoinen, hirveän ahkera ja höpsö. Ja Minttu on aika hauska tyyppi. Nyt on tosi hyvät tunnelmat, että Janne eli alias BB, me sanotaan ystävällisesti BB, koska se on Banana Boy meidän bändissä. Tosi hyvä, että se on löytänyt itsellensä näinkin erittäin hyvän vaimon. Kova laki jakaa oikeutta tuttujen lainvalvojien avustuksella. This is what she found. Not Susan, you. You're the one who wanted me thrown out. I hope you're right. Suosikkisarjan uusia jaksoja seurataan Kakkosen keväässä tutulla paikalla perjantain myöhäisilloissa. Wow. 5 years for what they did to my son. Kova laki perjantaisin kello 22.05. Another one.
I'm starting to think it's us.